Kikytsi sitten kokeilemaan. Ei se on Tykkyläisen kokeilu ja ei ole sitten mikään huono kokeilu, vaan täydellinen laukaus tuonne etunurkkaan. Sitten lähtee erinomainen avaus. Se tulee upeasti! Suunta Uchiyama! Watanabe. Kova keskitys ja upea maali ja juuri hetki sitten sisään tullut Terence Smith, terve! Ristola lähtee kokeillaan puolesta kentästä. Aleksi Ristola! Tainio laukoo ja laukookin hienon. Vau, mikä veto aivan oikeaan ylänurkkaan. Tiukastuu. Näin pääsee Paavola väliin. KTP:llä huippusauma vielä. Paavola lähtee laukomaan! Ai! Matias Paavola, mikä laukaus! Tässä tilanteessa myös ihan hyvin menee 22-vuotias pelaaja myös tuolla laiturin paikalla. Björnbeck pitää pallon näppärästi kentän puolella. Sipola jalkaloppauksi, mikä maali! Mikä laukaus! Sami Sipola. Yrittämään laukausta Bala Muhammed. Uusi nosto tulee ja TPS saa loistavan startin täällä vierasottelussa. Ja sieltä Lakkamäki, onpa taidokas jatko lopulta.